Moro kaikki. Se olisi perjantai ja tallipäivä taas tänään. Otettiin tänään taas kamera mukaan ja olisikohan se nyt se alusta ja jarrut, että mikä tulee tähän meidän höntsälifting autoon. Eli mä oon kasannut tuohon lattialle. Kaikki mitä tulee, sitä puuttuu vielä jotain. Mutta siinä on World Cupin palkki ja sitten siihen korvat. Sitten meillä on säättävät etutolpat Pilsun panoksilla, 225 jouset, tai kynäjouset. Sitten on isot koottavat jarrut, 300 milliä. Ja sitten säädettävät alatukivarret, kaikki uutta. Mitä puuttuu tuosta lattialta, niin on nämä reaktiotangot, mikä tässä toisessa autossa on paikalla. Semmoiset on uudet, ne on vähän piilossa. Ja tässä on samanlainen setup, mikä tulee tuohon toiseen autoon, samanlainen jarrulevy. Vaan että tulee sitten niin kuin nuo nelimäntäiset, mistä tuolla näkyy, nelimäntäiset satulat, ne on Volvosta. Tässä on vaan kaksimäntäiset, ne Fordin omat. Samanlainen adapteripalikka, että saa sopimaan sinne. Sitten samanlainen World Cupin palkki, mutta paljon parempi. Kyllä se on ehejä, eikä ole hitsattu eikä muuta, koska se on uusi. Ja nopeaohjaus 2.4 kerrosta laajasta laitaan. Semmoinen setti, että sillä nyt pitäisi pärjätä. Sitten kun me laitetaan niin rifting setupi, nämä tulee semmoiset taitettavat justi reaktiotangot, sitten laitetaan pitemmät alatukivarret, eli kun paketti siirtyy tänne sivuun ja yläpään muuten, kun meillä on tuommoiset alumiini yläpäät säädettävät, niin siihen tehdään semmoinen spacer-palikka, että vien tolppa tuonne ulos, että saadaan kääntyvyyttä ja sitten siirtää tämä niin nuppi tänne lähemmäksi nappaa, ja että se rupeaa kääntyä enemmän, niin tulee enemmän liikettä sitten sinne. Että totta kai se tulee vähän raskaammaksi, mutta jostain joutuu tinkiä, että kaikkea ei voi laittaa. No niin, nyt on sitten pajoitettu oikein kunnolla taas pitkästä aikaa, että katsotaan mitä seuraavassa jaksossa tehdään näin, niin siinä se kossunikin, että tänään me mitattiin vähän, sen takia me koekasattiin, kun mitattiin, että mahtuuko se konehuoneeseen kaikkien härpätkeiden kanssa, mutta seuraavaan jaksoon, moi!